tehdään pientä, mä teen vloggailua ja sitten mä aloitan tekemään pelivideoita tälleen. Ja sitten mä en tiedä miksi mä kerron tämän, mutta kuitenkin mä saan uuden Snapakin, vaikka ei ketään kiinnosta. Niin, kuvaan iPhone 4S:llä, koska kamera vittu on joku paska juttu. Ja sitten tilatkaa mun kanava, tykätkää, pelataan kavereiden kanssa Mini, Search and Simulatoria sitten vedän ehkä tätä Drop Huntia. Tässä, mikä peli tää nyt on. Hiljainen hetki, en muista peliä. Garry's Mod, joo, just se oli. Ja sitten tosta saan kohta uuden koneen, niin sillä mä oon sitten tämä joku paska ja sitten me oltiin Applen latarissa, moikka. Nähdään ensi videossa, moi.